Moro, moi ja hei. Facebookissa oli tämmöinen keskustelu, mikä on Suomessa toimivan yrityksen johtoryhmä ja toimitusjohtajan suuri haaste tällä hetkellä. Ja sama kysymys lähti Twitteriin, eli tämä on ollut siis Facebookissa, digitaalisryhmästä sekä Twitterissä. Ja tämän on laittanut liikenteeseen semmoinen kaveri kuin Timo Savolainen. Ja se kysymys löytyy tuosta. Ja hirveän paljon tämä herätti keskustelua somessa. Sen takia mä otan sen nyt tähän Aaltonen vlogiin tämän päivän aiheeksi, koska se tietysti kiinnostaa muakin, paitsi se että omistan muutaman yrityksen, on toimitusjohtaja, istun muun muassa Novetoksen hallituksessa ja tämän tyyppisiä asioita, eli tällaiset jutut, eli johtoryhmä ja toimitusjohtaja suuri haaste tällä hetkellä. Ja täällä on sitten tietynlaisia kommentteja, että sama kuin ennenkin tehdä voittoja, muutoksen nopeus, hitaus ja Markku Vierola toteaa traditionaalisella PK-sektorilla uuden toimintamallin luominen, toiminnan tehostaminen ja globaali pelikenttä ja tämän tyyppisiä juttuja. Digitaalisuus, globaalisuus, muutoksen nopeus, tämmöiset asiat herättää niin kuin paljon keskustelua ainakin tässä. Saksen Jukka Saksi, johtaja media.fi, nostaa tämmöisen asian, että itselle kolahtaa suurimmaksi haasteeksi yrityksen johdon kyky kautta kyvyttömyys hahmottaa, miten mediallistuminen ja esimiestyön murros vaikuttaa niiden maineeseen. Maineesta puhutaan, eikö niin, ja näin. Mä olen sitä mieltä tähän keskusteluun, jonka tuossa laitoinkin, on se, että rohkeus. Mun mielestä meidän suomalaisten johtoryhmien yksi semmoinen suuri haaste on rohkeus. Me nähdään hirveästi semmoisia perässä beesaajia, semmoisia kavereita, jotka sanoo, että katsotaan hei, miten tämä kehittyy. Että katsotaan hei, millainen trendi tästä on tulossa. Ja jos tässä on tulossa trendi, niin hypätään sitten mukaan. Ja sitten kopioidaan best practiceit. Ja arvatkaa, mikä siitä tulee. Sitten tulee niin kuin saatana heikko toteutus ja halpa hinta ja hirveästi ongelmia, koska sä menet aina markkinoille jälkikäteen. Kato, siellä on jo joku. Otetaan nyt vaikka e-kirja esimerkiksi. Niin suomalainen kirjateollisuus on pitkään odotellut, mitä tapahtuu. No, vieläkään ei ole kovin kummoisia asioita tapahtunut, mutta mä ostan Amazonista 3 kirjaa viikossa. Mä en osta yhtään suomalaista kirjaa. Ainakin muuta asiakkaana on tämä suomalainen kirjateollisuus menettänyt ammattikirjallisuuden piirissä. Ihan vaan sen takia, että there is no any. Ja sitten tavallaan Amazoni sai jo sen tavallaan huomioon. Eli sen tyyppistä mä vähän varoisin, ja toisin semmoista, että suuri haaste on olla rohkea, mennä, tehdä. Ja siinä tietysti tulee semmoinen kuin kollektiivinen johtoryhmä, niin nehän on kaikki siis päteviä pamppuja jokainen. Kato, on tutkinnot ja on urakehitys ja on päästy tähän paikalle ja tällä tavalla. Niin sitten se virheiden tekemisen niin kun, sietokyky on niin kuin hirveän pieni, koska sitten on poliittisia paikkoja monta kertaa, niin silloin se kulttuuri, mikä siellä pitäisi olla, ja tämä lähtee sieltä hallituksesta. Eli se kulttuuri, joka sinne yritykseen luodaan, niin pitäisi sallia semmoinen niin kuin rohkea kokeileminen, koska ilman sitä, että meillä on lupa epäonnistua, niin me ei voida myöskään onnistua. Me ei voida saada semmoisia suuria irtiotteja, jonka jälkeen me tullaan siihen tilanteeseen, että me tullaan aina markkinoille sen jälkeen, kun joku muu siellä on jo, ja meidän innovaatio on kopioida se best practice ja saada se sitten samalla tavalla markkinoimaan. Yksi semmoinen perussääntö on muuten se, että kilpailija ei kannata koskaan benchmarkata kauhean paljon, vaan kannattaa keksiä oma, joka menee sinne asiakkaalle ja ratkaista se asiakkaan ongelma, eikä sitä miettiä, että mitä mun kilpailija tekee, teekö mä sitten paremmin kuin meidän kilpailija. Se on niin kuin höpö fuulaa. Muistan, kun mä olin aikanaan radioasemassa Kiss FM:llä, sitten hirveästi benchmarkattiin kilpailijoita ja pohdittiin sitä, että mitä kilpailijat tekee, ja se oli ihan paskaa oikeasti. Koska siinä vaiheessa, kun me tajuttiin se, että me ruvetaan tekemään meidän omaa juttua, niin siinä vaiheessa me ruvettiin menestymään. Sama tapahtui, kun me vedin sellaista firmaa kuin Accession Finland, että jos me kisattiin Trainers House, Micromedia ja oli semmoinen firma kuin Proton joskus aikana. Ja me lopetettiin se niin kuin ihmeellinen kummajainen, kun katsoo mitä nämä muut tekee, vaan ruvettiin tekemään omaa juttua, niin me menestyttiin. Sama koskee Sales Communicationsia, on se, että ihan sama miettiä, että mitä muut inbound-talot tekee tai miten markkinat menee. Me tehdään omaa juttua, kukaan ei pyytänyt meitä aloittaa tätäkään blogia, me vaan aloitettiin, me tehdään ja näin päin pois. Ja sieltä niin kuin rohkeudesta syntyy se suuri onnistuminen siellä johtoryhmässä sille toimitusjohtajalle, mutta se tarvitsee siihen se hallituksen tuen. Eli se hallituksen tuki on tosi tärkeä sille toimitusjohtajalle, sille johtoryhmälle eritoten, koska se hallitus päättää, se hallitus mahdollistaa, se hallitus valitsee sen toimitusjohtajan, se hallitus sanoo sille toimitusjohtajalle, että me halutaan tänne tämmöinen kulttuuri, me halutaan, että me tehdään tämä kulttuuri. Ja jos meillä on hallituksessa semmoisia jääriä,
jotka ei myöskään ole rohkeita, vaan semmoisia, tiedätkö, hallituspönöttäjiä, että mä nyt oon 35 vuotta tehnyt uraa ja nyt mä oon päässyt hallitukseen, mä pääsen vähän kivasti kertoo jengille, että mitä täällä tehdään ja olen näsäviisas, niin sitä juttua ei koskaan tapahdu, vaan se pitäisi olla niin kuin hands on.